Tähän mennessä perustava arvosanaksi kyllä antaisi ihan 10/10. Kaikki on sujunut hyvin. No morjesta. Mä oon Haho Henri ja nyt ollaan Espoon Henttaalla meidän omakotitalo työmaalla. Meidän omakotitalo valmistuu maaliskuussa 2021 ja täällä tällä hetkellä perustavaan tekemässä perustuksia. Tähän asti hanke on mennyt tosi hyvin ja mä oon oikeastaan yllättynyt siitä, kuinka nopeasti perustava sai nämä perustukset tehtyä tänne. Perustavaa mä oon tiennyt oikeastaan jo ennestään. Mä oon huomannut, että heillä on semmoinen hyvä konsepti tähän perustusten tekemiseen, että se onnistuu ja heillä on paljon myös tosi isoja kohteita, niin oli semmoinen luottamus, että perustava varmasti pystyy tämän meidänkin kohteen hoitamaan aikataulussa. Et tässä varsinkin meillä on tosi tärkeää, kun kannustalo toimittaa kohta elementit, niin perustukset tulee aikataulussa ja sovitulla tavalla, niin sitten toimitukset ei sitten viivästy. Tarjouskilpailutusvaiheessa niin perustava erottui sillä, että sieltä sai nopeasti hyvän tarjouksen, missä oli koko paketti, että meillä tähän tulee jonkun verran tukimuuria ja autopaikkojen ympärille myös tukimuuria ja semmoinen pieni alusta jätekatokselle. Niille sai nopeasti järkevän hinnan ja se oli hyvä paketti, niin sillä tavalla päädyttiin perustavaan. Näissä rakennushankkeissa yksi tärkeimpiä asioita ottaa huomioon on aikataulutus. Sovitut aikataulut pitää ja ne on suunniteltu sillä tavalla, että kaikilla on riittävästi aikaa tehdä se oma hommansa. Perustavan kanssa yhteistyö on sujunut tosi kivasti. Et ennen kuin täällä varsinaisesti perustavan työt alkoi, niin me oltiin heidän työjohtajien kanssa yhteyksissä. Ja nyt työmaa-aikana niin on ollut sekä työnjohtajia että täällä tontilla olleiden työntekijöiden kanssa jutuissa. Ja on kyllä huomannut, että kaverit tekee ammattitaidolla hommaa. Yksi asia oikeastaan, mistä mä vähän yllätyin kanssa, niin oli se, että heillä on tämmöinen L-mallinen raudoitus, minkä hän on itse patentoinut, ja se on kyllä todella näppärä tämmöisessä omakotitalokohteissa. Perustavahan ei ihan vielä ole valmis täällä meidän työmaalla omilta töiltään, mutta tällä kokemuksella niin annan kyllä arvosanaksi ihan 10/10, että kaikki on sujunut ja aikataulussa, niin sehän on hyvä juttu. Ja perustavassa mua ehkä erityisesti kiehto se, että he on tehnyt paljon myös isoja haastavia kohteita, niin oli luottamus, että nämä pienemmätkin kohteet sujuu tosi hyvin. Heillä on hyvä luotettava konsepti ja sitten hinnoittelu on kunnossa. Täällä on ollut kyllä tosi kivat perustavan tyypit töissä. Että kiitoksia paljon kaikille tällä työmaalla olleille ja nyt on aika lämmintä, niin muistakaa juo vettä. Mukavaa päivänjatkoa.